No niin, jatketaan. BMD 4 sekos vissiin. Advanced Ryan karttana. Ihan ok ish. Mitä se nyt sanois? Ei oo ihan niinku se lempikartta varsinkaan tältä puolelta pelattuna, mutta ei kai tässä voi vaatia enempää. Kumpas alku. Aha, tossa on äijä. Mene. Mitäs siellä meni? Tuliks se sit läpi? Tässä pakki päällä, siellä on muuten semmonen. Vittu kun ei näe mitään tosta tykistis. Tossa on äijä vieläkin. Fionsiang, hunne. Siinähän se olis Leopard 1. Tami yrittää karkaa, mutta ei päästetä sitä. Se ampuu just täällä. Pemmari kakkonen puskee. Tää tykkitorin kääntyvyys ei oo ihan maan parasta luokkaa. Vaikka onkin NATO-vaunu. Siitä Begeleet panssari nukkuu. Hävittäjä ilmassa. Turun kolmo. Oi vittu, mistä se oli tossa tuolta. No ihan hyvä, ei ollut mikään huono. Päästiin kyllä aika hyvin.
Koitais päästä hävittäjä tonne. 5 minuuttia puoli riittää. Tää ehkä riittää se. Joo, koitetaan saada pari pommilla. Oma tiimi kyllä yllättäen toimii. Tää 7 tapolla tuolla, se on ihan kiitettävä. Ei vielä ainakaan antiaari ampunut. Vittu, mä huonosti pyörän nyt. Ko sain silti? Jumalauta. Jaa, mä oon varmaan ihan hyvä pelaamissa sitten. Komea ja hyvä pelaa. Oi, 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 nosta, nosta, nosta. Antiairi saikin tapettua sen. Keskellä on leopard. Se on tullut sitä läpi. Joo, mä arvasin, että Jorkki sieltä tulee. Aika kauan kyllä meni, että ne se antiaari ilma. Mä en oikein, uskaltako lähteä? Ei uskalleta vittu. Sen verran vähän ihmisiä. No joo, 4 tappoa. Ei se nyt mikään ihmeellinen suoritus ole, mutta... Mä en tiedä näyttääks tää videolle, mutta ainakin omas ruudus. Vittu, se oli oma vittu, mä säikäädin. Niitä... Vähän tumma tää kartta. Täällä niinku pimeä, mä oon kyllä ottanut... Omasta näytöstä kyllä tota kirkkautta isommaksi ja niinku mustisuutta kuvassa niinku kirkkaammaksi, mutta ei niinku... Ei oo ihan täydellinen ratkaisu tee. Ei hyvä. Okei. Kiva, että on kavereita tulee pelastaa, mut kun mä... Vähän pakilla vittu. Tykistyy iskun edestä pois. Advancing.
Mä tulee spawnista tää. Mä en oikeesti uskalla olla. Tää ei kestä juuri yhtään vittu tykistisku. Missä se tykistisku on nyt? Tuolla kaksi artilleria tuli. Voidaan laittaa chatti tekee GG girls. Voitettiin. Minulla on aika pimeä kartta ainakin itselle, että vähän vaikeuksia nähdä. Kattokaa tätäkin apinaa, voi vittu mä sano. Mut joo, kiitos peleistä.